Pitikö taas sai kaikki itse ottaa siitä? No vaattelin. Ai! No ei siellä ketään, tuo heti turhaan hommislaaja. Tätä ei tuli täällä. Äijä pulpahti pintaan mun alta. Oho! Synnytys. Hei, nyt lähdetään helvettiin täällä. Tuliko? Äijäkin saa jotain kerran. Miksi tää meni ylös täällä? Jeesuksen muna, taas sammutaan joka suunnasta. Missä? Tossa on Urpo sun takana! No niin, pitäis taaskin teidät pelastaa. Antaa vähän dippiä. Dip. Ei kun tollehan se piti antaa. Dip. Se olikin oma. Mälly. Täällä on nyt vihu. Tulee täältä. Menkää röyhkeästi vaan. Levittäkää itseään. Mulla on jo levällä. Onko? Ilman kun sä ootkin niin mehuissaan. Sväge on niin mehu. Menkää ja tappakaa ne. Oi, Jeesus. Eikö se oli oma? Täällä oli jossain. Vihu, mihin se hävisi? Mä tapoin sen alhaalla rystopainin kiinni. No! Miksi se hajoaa, helvetti? Uusana! Viskilän kauppaa. Ooo! Tultaan konekin. Ei nyt ne vie eetä, ne huijas meitä. Perkele kun osuttamaan. Mä ajattelin AA-mainen teille. Mä ajattelin vehlehikkiä aika hyvin. Mikä se on? Kauas lähti. Mikä? Ei. Me ollaan muuten... Mennäänkö seelle? Se on vissiin lähi. Se on. Kato karttaa, niin näyttää sinne sinistä merkkiä. Joku vihreä. Menkää tu sillä mä piippailen tästä. Kumeja tarjolla vaan dillelle. Mennään tonne vähän kauemmas. Tulee mikä? Ei vittu kun ei osu mihinkään. Oot mennyt jengissä tonne asti. Teille tuli just joku äijä paino kotterilla menee. Ja kun se on vielä tää helvetin lentokone pahan. No niin joo. Mä oon yksinään tässä deltalla. Gillen on. Ei kun mä oon tässä limpulla. Niin. D. Villakello. Limpu mua ammutaan. Kiva, että loppu luodit sit just tosta noin. Me saamme yhden kässärin pois. Missäkään puhe? Täällä on jotkut kärsät tunkee jotain viestiä tonne Twitchin puolelle. Te mennä hakemaan. Ei kilin vittu. Tää on PS4:lla. Pelataan tää. Au. Oho. Mistä sä oot? Ei, mä tulin väärään henkilöön. Miksi se lähti ajaa pois tosta alueelta? Yrpo. Missä te oot? Siellä. Mä tuun teidän. Selkeä, sä jätit mut yksin tän. Muuten räjähtää se paska kohta. Nyt napsuu, ja napsuu joka suunnasta. Kyllä. Ei, RG on impakti hoitanut. No. Onks meillä mitään seuraavaa plääniä? Mä menen tonne Seelen veneellä. Seelen veneellä? No mä tuun kävellä. Taitaa tulla vene vastaan. En mä tarvitse tanskin venettä näköjään tuli vastaan. Ei kernees mennä Seelen. Joo, se on vähän jysähtelee nyt. Tanosuke. Siellä alfalla. Siellä on muuten paljon vihua. Niin alfa uras siellä oikein.
Alppailee. Tää on vähän porskaalista. Älä viitti, joo, mä kattelin ihan samaa. Älä vitu idiootti ammu sitä. Kuka? Niin tuon. Minä vai? Mä luulin, että sanoit muulle, niin mä lopetin ampuun. Sit mä saan kuitenkin tapettua sen vihollisen vielä. Onks Ari tullut ajat trialia taas vai? Hirveä näpytys. Mälli on kun Arska 2, jäätävä näpytys sillä ohjainsärki. Mikä on, kun nää ohjaimet ei kestä nykyaikana mitään? Tommonen ääni kuuluu koko ajan. Tässä on kato nää heko-ohjaimet niinku pitää. Joo. Missä täällä oli ukko? No. Osu nyt perkele, et Jesse vähän siinä. Jameson. Jenna Jameson, se on parempi kuin Jesse Jameson. No joo. No joo. Kyllä myö nyt hävitää tää sota, täytyy sanoa. Se on illaa. Mulla olis muuten litra jallua tuolla kellarissa. Ois. Tästä tempoa. Ja ei ollut puoli litraa jallua. El tempoa. Voi olla, että illalla parit saunan päälle ehkä rusaattaa. Maxiksi on niin. Ja Claymore. Aha. Siinä on ruumiinveressä sitten. Ui vittu, siinähän oli ukko tosta kipa. No mähän tapoin sen. No hyvä. Sattui toinen, kolmas ja neljäs. Monta mä taas tapan? Minä tapoin 2 niistä. Missäs helvetin liigassa sä pelaat? Tässä just tässä liigassa. Payback. Kahdestaanko me vallotetaan tätä roskaa? Ei, kun Dillehän on dela. Ui vittu, niitä on monta tossa. Ei, nyt tuli puukostakin helvetti. Ei tiennyt enää mitään ampua. Au. Taas. Siellä kellarissa ei mennä pyörimään nyt mitään. Miksei? Mihin mennään? Ei oo pelihuoneeseen mitään asiaa. Vaikka siellä on sit se Jeesus siellä pelihuoneessa, niin sinne ei mennä nyt. Mä menen hekoon. Hypätkää mun hekoon, niin mä menen Huomisilla jälkeen. Mä oon täällä Me ollaan siellä jo. Sebbarilla. Hyvinkö puhutte täällä? Hei, puhutaan yhdessä jouko. Mehän puhutaan yhdessä. Sitten toi Milo tuli tohon, että se halus väkisin pelihuoneeseen. Mä sanoin, että nyt joulualla ei oo mitään asiaa pelihuoneeseen. Vaikka siellä on siitä Jeesus paikalla. No Davidin broidi! Nyt mä saatana, nyt se perkele ampuvat tohon. No missä mun puhelin on edelleen? Lentokoneen siiven alla. Tossahan mun puhelin. Runkkari siellä. Eli sinä. Ei. No. Hei. Ei vittu, täällä on snipereita. Oi. Ai! Äkkiä pois. Ikkunalta eestä. Raakkeen, mikä trommi? En oo kreikkeniä maista. Venepaskakin. Ei tuu kyllä tää paikka. Pannaas tosta nyt toi roska päälle. Jaha, siellä on pojat kämpillä. Eikö se ota tästä reunasta? Ei. Hei, ottaa se, jos se jotain tekisi. Mä menen tästä sisään. Ahaa, mä jo tähän näin. Tossa no. Yksi. Järvessä on joku ukko. Saiko kukaan sitä tapettua? Ammu nyt se. Mä sain 2 tapettua. Sain 2 tapettua. Voi tapettua. Joo, eikä mä pysty tällä hetkellä, kun mä kirjoittelen. Tuliko laskuvarrella alas? Mihin se hävisi? Ei vittu! Puukalettiin! Mihin se kipitti se ukko? Tossa. Oi, saako? En saanut, sain counter. En saanut. Miksi se ottanut countereet sille? Se tuli edestä päin. Edestä ja takaa. Tere tulemassa takua päin. Mittees täällä tuota noin on? Tää tulee semmonen humveen ääkselinkku siellä. Kärsät sättäily. Tuleeko humvee?
Voi vittu! Siinä mun ruumiilla on yksi. Mä pystyn Lähti näkemään liikenteeseen. puhelimen Siellä on kautta, kaksi. sinne on kirjoitettu. Se sit sen talon takana on halkopinon vieressä. Halkopinon takana asiaa. Siinä oli mun halko sillä, niin. Tai kun se oli yläkerran miettä, niin on. Ai Töms, lori. Onks se ollut taas siellä pitänyt sitä omaa ääntä? Ei. Mihin me lähdetään? Oi saatana, joku heitti C4. Tää yksi sama kärsä koko ajan pieksee mua täällä. Missä mennään? Jaa, selkää. Prö. Varmaan se D tai E tai sit C. Ei sinne hirveästi vaihtoa. Hyvä Dille. Dille dong. Dille dong. Ukko oli siellä. One miljoni lähti siinä. No hyvä, mä en oo sanonut sitä kerätä. Sano, että tulee lahtaa meikäläisen jos. No mä oon saanut sen parikin kertaa. Joo, mä en antanut siellä. Kokeile onnea. Sniperi ampuu jostain niin perkeleesti. Se on oma. Se on oma. Mut tuolla alhaalla on vieläkin yksi tuolla D-llä. No on tää. Tuossa tipahti taivaan. One miljoni. Ai se kyllä. Hei, me ollaan tasoissa nyt. Jumalauta. Jumala ei auta. Ei auta joo, nyt hyvä. kyllä. Joo, täytyis... Fuck me, siellä menee tommonen. Ei mikä tää seeppari tuu ollenkaan meille päin, nyt tulee. No miltä näyttää? Voi vittu, nyt ampuu joku jo. Tossahan se on. Perkele tuli sieltä. Ja toinen äijä. Jäi siihen rannalle ottaa aurinkoa. puosto lätäköstä. Plätäkkö. Lätäkkä. Äijät tää lentokone paha. Apua! Se on ihan oikein sulla. Lähdetäänkö Aalle? Pääseekö tästä? Ei, perkele päälle. Noni ja Claymore. Ei tää nyt taas onnistu. Mitä? Me ollaan muka kärjessä koko roska. Me ollaan viimeisen. Sattuko häntikseen? No joo, kun yrität vähän asentoa vaihtaa, taas kun kyljellä ei olisi kenttämään. No niin. Mä otan meidän DV5, tulkaa kyyhtyä. Mikä vittu? Mä lähden Aalle. TV-vitonen. Joo, TV5 päällä. No, se on nyt vittu odottaa sekunnin kanssa. Ei, kun mä sanoin, että tulkaa Aalle. Kun ei pääse mitenkään. Eikö? No mä otan tän paikan sit. Mä tuun kans täältä. Voi vittu, on perseisiä, ne on heti ja äijä. Mä oon siellä. Oi saatana, aloin Vasemmalla. merkkailee lippua, Ville. niin heti ammuttiin. Siellä luolan perällä, nyt se köpöttelee siihen luolan lipulle. Dille. Mä oon Dille kyydissä. Missä se on? Nyt tähtäilee. Mene, go. Nyt se hyppäs pois puikoista reiluun. Painu sitä sumutusta jotain. Äijä. No kun mä olin painamassa, mutta se ei nyt tehnyt. Mitä helvettiä? Miten se ei kuollut? Okei. Oli tässä lipulla aikaisemmin jossain vaiheessa. Sillä on respawnin beaconikin. Niin piikistää joo. Sinne hyppäsi just 2 tyyppiä. Joo. Niin näyttää sulla. Ai jaa. Ei, miten nää ei lopetti nyt kuolemisen nää saatana ukot? Tossahan on äijä. Vittua mulla lataa. Saatana! Menipä tosi vittu lahjakkaasti toi tilanne. Koska taas voinut vaihtaa niinku asetta. Ei nyt aivot jotenkin. Tää on meidän. Tässä on se ukko vissiin vielä. Siinä heti kulman takana yksi. Puoliksi takaisin. Nyt mä sain. Nyt mä taas latasin, kun mulla on noita luoteekin niin helvetistä. No miksi? Täytyyhän tänne laittaa Claymoret ja kaikki. Mä oon unohtanut ne. Perkele, lähdetään D:lle.
Dille. Ota kyytiin, muut ei Joo. katso yksi sunkkari juoksetaan. Siellä on toinenkin vehjä. Mistä täältä saa jää? On siellä toinenkin. Tossa. Niin onhan siellä tapahtuu. Hei, se tuli heko. Taisi tuhoutua. Hei, tossa olisi ollut yksi mulkku. No, mä käyn ottaa. Puhut sä itestä taaspäin. Saatu kyydit. Minkä? Ei se siellä. Siis se laita sinne perälle patteria vasta se siihen päälle sitten. Se ilmastotilaite, miten se oli siellä sillä? Se takana. Se valkoinen laite työnnä sinne patteria vasta. Siinä mun ruumiilla. Sillä miten se oli siellä, Joanna? Ei sillä oo muuta paikkaa tällä hetkellä. Viltsulat tippuu taivalta se... Ei viltsulat. Taas naisteri ammukkelee jostain. No niin, ammukkelee. Takkaa tulloo. Taas mut todettiin pois sieltä. Eiku, en oo sovata. Ai! Vieläkin olisi ollut 24 konea jäljellä. Saamme 4 pois täältä. Miksi me lataan taas? Mä en tiedä. Jeesuksen muna. Suskunen takas ammukkeelle. No A ja E on yhtä kaukana. Lähetään. Kuka tuolta tulee? Ai se on, kato, Kimmo päätti tulla mukaan niinku taisteluun. Varo, sieltä tulee vene takaa, tai toi. No saatiin pois se. Hui helvetti. No sun kyydissä on jo joku. Jantteri. Ei oo enää. No nyt paina menemään A tai E. Tää loppuu kohta. Mistä pääsee niin? Siellä on ne tikut välissä, missä ei oo syvää. Mitä menette? En mä tiedä, ajellaan täällä vaan. Jee, ihanaa. Tää on niin ihanaa. Pääsin metriä eteenpäin. Ei, vittu sinne tuli joku irtonainen runkkari tuohon. Irtonainen runkkari? Mikä on irtonainen runkkari? No, en mä kattuu sen nimeä siinä. Ai jää, okei. En kysynyt. Varmaan puhuu limposta tai jotain. Sinusta se kyllä puhuu. Irttis. No niin. Dille. Aka irttis. Porsas. Tuossa on meidän välissä yksi irttis. Limppu. Mitä huudat? Tuossa on meidän välissä joku irttis. No niin, siinä on näköjään joku hyökännyt sinne, niin. Saatana. Yllättävän huonosti me pelattiin, kyllä mä olisin odottanut vähän parempaa jätkää. Ari tulee. No ihan, tällä lämmittelymatsina se meni ihan hyvin kyllä, No joo, mullakin eka tässä näin 100 vuoteen odotan. Pelattiin hyvin yhteen, jopa puoleen 2. On kyllä taas niinku ihmiset on pyksissä, ei vatsakipenä nauraa jutulla siellä. Kyllä, niinku aina. Naura kukaan muu kuin meikäläinen aina omille jutulla, niinku Eukko sanoo, että mä itseni paras viihdyttäjä. Hyviä vitsejä sä ja hyvää jätkä. Kiitos. Joo. Saputat itseäsi selkään. Nyt kun katsoo sitä YouTubesta sitä viime, oliko se... Niin YouTuben kautta sitä viime perjantain lähetystä, niin just ne loppujen tunnelmat, siinä oli ne parhaimmat. Hirveä hikka päälle. Sä pääsee juomat loppuun. No vedettiin aika putkeen muuten se koko se. Joo, se oli ihan lahjakas. Milläs mennään? Ilmi semmosella, mihin kaikki mahutaan. Rippootti. Miksei se ota mua tohon rippoottiin? No nyt se on. Mikä se... Se on hauskaa taas pojilla. Oliko se kuski täällä jossain? Veri lentää. Tapetaan kuski kanssa. Lallati lallallallalla. Sitten jos tulisi kuskiksi meille meidän. Joo. Mikäs sitten? Onko se Eeppari seuraava? No kyllä nyt hei, älä nyt ammu kun veritiinos kun mä nää ajaa. Perkele. Mä saat täkähtiä tota. Mennään tohon ees. Mennään eelle. Nyt mäkin pääsen tasaantu vähän nää tilit hei. Hyvin sä jaksat kun ampu sua kintuille. Mites lähellä tässä pitää olla ennen kuin tää on? Noniin. Sitten D-parille kerätäänkö vielä? Ei kerätä. Vittu!
Ei ole. No pannaan faaraa tuolta sitten. Laiva. Se oli vaan pieni. Ättäkki poltti. Meillä on niille kuulokkeet, niin ei tarvi laittaa viestejä noilla. Kill assist 21 vaan. Nyt kun närkästi ja rupes laittaa tekstinä sieltä, niin... Tekstitykset samassa. En mä sinne lähde uimaan. No älä ui. No, tässä ja puoli välissä. Aha. Ihan just mennään raja yli. Noniin, nyt täällä viedään kyllä paikka. Sä jäät ilman. Missä? Oikealla. Kun ei tää ota saatana tuo. Osuis vielä siihen, no nyt. Mihin sit lähet? Uimareissu, saatana. Mä hyppään tohon noin. Noniin, heippa. Joo, sä jo suoraan mun yli. Onni onnettu. Onko sä mitään vehkeitä? On se Dille vehkeä. On. Tartu kiinni. Jengi ottaa kyyti. Diltsukaa! Odotaan. Aja vaan, aja yli. Haa! Meis Voiko mennään. tää ei hyppää täältä, helvetti? Tonne. Et sä siihen osu kummiskaan. Lopeta jo. Täältä on niin kiva päästä maihin. Yksi osuma. Eiköhän se Urbanus on tää lepimässä. Ei se täällä enää. Eikö tuolla ampuu jo? Oi! Apua. Nyt ne alkoi viemään tätä. Aha. No enkä hyppää kun kuolee mieluummin siellä veneessä. Siellä saatana vitun rekon. Missäs täällä on ne vihut? Täällä oli yhtään. Aha, tuolla on laivan perä. Laittaa Recall Beacon kyden, niin mä menin senkin säpälle. Siellä on kaksi toinenkin potti. Kone. Siellä on omakin. No, lähdetään vetää. Täällä on... Kuka tulee kyyti? Minä. Mua ammutaan nyt, et jos paat sä vaan vauhtia. Tässä maan ajan yli. Noniin, miksi sä törmäs tonne seinään? Jee, älä viitti, kaikki sanoo aina, että mä vedän hyvin. Mihin sä veijät? Onks tää mitään vehkeitä? Ei oo. Heitä vaan joku pekoni. Mihin se hävis se ukko? Se ampumaan. Tuollahan se juoksee. Jaloille osuu. Dip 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 dip. Mua ottaa, niin mä ammuin sitä. Menikö ampuu? Tuli uimareissu ettely. Taas vaan peräkanaa tossa. Mihin se hävisi? Ei vittu, se höykytti mut. Oliko se eri tyyppi? Eikö sä oo countereit mukaan? Kynttereitä. Joo, nyt ampuu. Äijä on vanha kyntteri. La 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 la. Mistä voi perseen sut ja aina väärään suuntaan tulee urpo. Kato mun pääkallo. Pääkallo. Vilkuuks taas pääkallo? Hei me kattoon, se vilkkuu pääkallo, hei me kattoon. No. Pormaa saa muuta päähän, mutta mä se huomioon tossa mä saan. Joo, ei tuntunut yhtään, vähän kivistää vaan. Hossa tuli vähän kipeä, mutta ei mitään. Ei hait. On ennenkin Okei. kipeytynyt. Kippeytynyt. Yleensä se on vasta aamulla. Mihin mennään sitten? Tossa ukko jossain. Missä se on? Vittu Perkele liikun nyt, kuoltais. saatana. Ei helvetti! Rivaivaa mut välillä. No en pysty, kun vittu tää tuli ampuu. Se vielä paukuttelee tosta hyppiessä mua sniperilla.
Taisi ottaa sen hyppyjussin siitä sitten. Voi kuukeri. Ei nyt mä oon saira. Vittu menee nyt, saatana. Apua. Olisiko se seennyt sit? Miksi se Dille oot siellä helikopteri juskalla? Mä oon nyt kihullisen matka. Tuo ammutaan vähän ristiin kyllä nyt. Niin ammutaan, joo, mä huomaan. Isee! Hitto niitä on paljon tuolla. Aha! Se uiskentaa sinun ruumiin, joku makoilla. Mä oon jonkun tapois. Cloudi. Makkoili siinä. Makkoili. Jengi täällä makkoilemassa. Kyllä. Täällä on vähän tämmösiä makkoilijoita. Vähän niinku ruokaperäisillä siellä niin. Porukka. Ne makkoilee siellä sen suunnassa aika hienosti kyllä tuo porukka, niin se rantussa. Joo. 3 tähtää just sillä lähtee siihen suhteen, mistä tuu. Joo. Onkohan toi yksi tuo? Kai sitä. Ei, täällä on lisää. Kämpäävät pienissä vessoissa täällä näin. Mitä porukka? Siinähän se kämppää. Mä menen kanssa. Ai, jee. Joo. Dip. Diperi. Äijä oli dippaa. Ai ja selkää. Oho, tuolla menee ukko. Vittu kun osuis, on niin paska sihti nykyään. Ai, herää. Kuka vittu? Ei, nyt tuli taas joku sniperilla kilometrin korkeudesta. Niin se oli kiivennyt sen. Jaa, sieltä tulee taas lisää. Kuole, hurjaa koira. Tyy kiipeä tänne saatana päälle. Tossahan kuukerin ne... Ota nyt, äläkä yhtään siinä kuule skagaa. Täältä tarjotaan. Ota vastaan mitä tarjotaan. Nee, äläkä rupee yhtään. Mitä sinäkin? Meillä rupia. Tir. Eetä viedään tuolla. Eetä. Eetä. Where is E? No se on tuossa 100 metrin päässä. Jaa, noin. Osuhan se siitä. Mistä helvetin sieltä jostain saaresta joku tähtäällä just sinne? La. E on tuolla, niin onkin. Joo, mennään sinne. R-A-K-A-S Dille sei. Minut orjakseis ja sitten niin. Onko mikä se olisi? Tuolla olisi G-pari. Ei sinne kyllä jaksa lähteä. Mikäs tuolla? Tuolla on Pekoni, Ukko ja ajamme siis sinne. Akkoja. Perkele, nyt tuli 2 toi kamera. Eiku mikä? Kartta näytti yhtä. Hiob. Volkswageni. Tossa mä näen 1. Missä? Kyllä, ihan jostain ihme paikassa. Täällä. Sä ammuit ittees vahingossa. Vittu tää ei... Kunnon dippaukset päällä. Mä seurasin sitä pitkään, kato, se aina kulman takaa niinku karkas näkyvistä. Se tuli mua vastaan siinä, mulla oli liipari pohja, mitä ei tapahtu. Sit saan ammuttua se helvetti. Eikö laulennut siihen? Laukesimme siihen tilanteeseen. Yhdessä. Sehän siellä juoksuhaudassa. Oi vittus, joo. Elämä nyt tää juoksuhaudoissa on.
Jaha, olisiko se toi? Joo, tuolla on. Hei, Mältsy. ylös sieltä. Sä oot Jutsinin ripponeella. Tuliko sä ripponeille? Hei, mä ammuttiin sieltä päin. Pojat. Ai. Vittu, ota nyt se granaatti. No otti se granaatin nätisti vastaan. Huomannut, näköjään. RGO impactin. RGO. Ah, ihan. La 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 la. Sitten seuraavaksi älä vaikka järvejää. No heikko ei kannata. Hyvät laulut meillä yhtä. Tai ikivanho paskoja. Hei! Mitä? Missä? Karju otti kuulaa päähän, se oli moksiskaa. Lähti vaan kipittää. Nyt sinne tuli aika monta tyyppiä. No joo. Ei. Hei! Keino. Mälli on in combat. Kompakti. Jaha! Mitä helvettiä? Mulkku ammuskeli. Mulkukku. Siinä se mulkku ammuskeli mälliä. Herranjumala, kyllä tää nyt ropisee joka reis. Mistä? Tuolta. Perkele. Apordite. Aktiivinen vaivi. Nyt tulee muuten paljon vihuu tänne näin. Ai Geronimo! Vitun lääkäri saattaa. Rupeet sä Ei se haukkumaan? ollut nyt se ampui, mutta mä vaan sanoin sille rumasti anteeksi. Oti kiinni sille Steppi kuuntele. Ei siinä ole, mutta sun linkku pakotti mut. Mikä? Mitä? Mitä sanoit nyt pitää? Oh, kissat kieltä, ei kun ovet kieltä kissat karkaa, se oli sitä salakoodi kieltä. Oo. Munkin seivatte. Salleitettiin. Mä teitä sheivailen koko aika täällä. Hei, nyt me muuten hävitään tää sota taas. Tässä on jotain. Mä lähden Miten Eemelille, me hävitään? Erkille. No eihän meillä oo paikkojakaan. Mä lähden Ekille. Onks sekin himasta? Ekil on kivaa. En mitään. Mun piti heittää C4, mutta en mä saanut sitä. Vähän sniperin luiskuu tuossa. Luiskuu. Laulattaaks noin kovasti? La, ihana. Ihana. Oi vittu. Ehana. Mikä? Mulla on taskulamppu Kiitos. päällä. Hei, mä pidän taskulampun päällä. Mulle tuli kuule Ritu! Tervetuloa taas Ritun kanssa tänne arvuuttelemaan. Se oli 10 000, jos katsojat siellä ei tiedä mikä on Ritu. Minä tiedän, sen takia mä saan sitä ohjaa. Niin, se oli vielä hauskempi, kun oli se 10 000 tunnari aina siinä lähettynyt, pystyi heittämään sen musiikin valloilleen. Silloin joskus tehtiin noin helmeeksi. Voi vitun mulkku kun meni kyykkiin tohon. Aha, otti vauhdista tai ilmasta oikein. Mutta joku nosti mutun vilkun ylös.
Voi Jeesuksen munat, kuolkaa nyt joku ees, kun mä oon mun kaikki ohi. Me ollaan taas aika hyvin painetaan tuolla kärkikahinoissa mukana. Kyllä. Joku heittäis mulle vähän tota helaa, niin ois ihan tyytyväinen. Ei oo ne. Mä tarvitsin ite pateeko. Kuolee kumminkin kohta mediassa. Mä sulle pateeta kohta näytän. Tuleeko se ukko tuolta? Patee. Mihin se hävis se ukko? Ai jaa, no mä kuolin, kun tää rupesi saatana jotain nykin edestä saatana tää paska. Urpo. Urponen vain. Haha, takittu vähän tähän näin. Tuota se dippailee kanssa. Kaikki dippailee. Kohta että kun granaatti tänne ja kuollaan miehissä. Niin. Oho. Sitten katsotaan kun yksinäinen dippailee sieltä jossain. Joo. Taas täällä on dip. Mä yrittän nyt tulla tänne meidän dip alueelle. No se olikin tyhjä. Seelle. Mitä tehtäriä? Missä on seppari? Mäkin oon pihaa. Tuo. Tiedä. Ai. Se oli ihan kovaa. Hän luojutaan tää. Rupet sinne, ai karambaa. Makarena! Missä se vihollinen on tässä? Ei, mihin mä oon? Missä? Tuolla! Osuu nyt se. Miten se ei haju? No nyt se haju. Ei, Makarena. Ai. Vittu, eihän mulla... eihän mulla mitään nyt Eikö voi vähän aikaa, ei mitään herkkoa nyt taas. Kyllä. Hei, voitettiin taas. Ollaanko koneita? Ollaan, mitä minä, te ette. Ollaan tuolla kärkikolmikko. No niin. Siitä. En voi ladata kiinni. Menee ihan hyvin kyllä nyt. Mut nyt täytyy lopettaa. Mun täytyy jatkaa taas nyrkän hellan välissä olemista. Vaikka emäntä edes kotona. Mä ritut tossa ja katsellaan tässä jossain. Joo, tsekataan vaikka jos illemmalla vielä. 49 tonnia, plus sitten vielä boostisen päälle 32 tonnia. Mulle tuli 37 tonnia plus 12,5 tonnia. Mulla on niin pienet... Mitä? 21,8? Herran jumala. Me ollaan niinku ihan rupattelemalla pelaa tällä itteni voittoa tuossa noin. 3 ekkaa oltiin. Aika hyvin. Härtsi kyrtsi oltiin joo. Täytyy ottaa uudestaan. Mutta katsomme taas. Jatkamme joulusiivousta. Kivat teille kaikille kuuntelijoille. Hei. Menikö se jo? Rituja, eikö Tuleeko Ritu käymään sun luona? Eikö battlepakkeja? Mulla oli paljon battlepackia. Mulla olis mun 12,200. Pleikkari 4 ei yhtään 100 eikä yhtään 200. Jee, noniin. Hei.